tuosta kohtaa ei kannata ottaa juomavettä. Se on tänä päivänä linnunlaulua aamusta. Kello on 9.30. Mä oon tänään matkalla tuonne Rautulammelle. Oon siellä yhden yön ja sitten seuraavana päivänä lähden suunnistamaan Suomun Ruoktulle siellä 2 yötä. Keli on nyt ihan sopiva, 10 astetta lämmintä. Pilvistä. Vähän tänään voi pikkusen sadella. Pitä tihuutusta. Iltapäivällä rupas 3 aikaan paikallissään, mutta sen näkee mikä se on. Maanantai ja tiistai luvattiin ihan aurinkoista keliä. Toivottavasti tulee ja pitää paikkansa säätiedotukset. Rinkalon painoa 24 kiloa. Se on ensimmäinen 1,5 kilometriä takana ja liike keskimäärin 4,9 kilometriä tunnissa. Vauhti on vähän turhan kova, mutta tuntuu noita menohaluja olevan niin paljon, että silloin pitää mennä. Tästä alkaa Kekkospuisto tästä Puttojen takaa. Vahtamapään rinteillä nyt ja rupesi vähän sataa tihuttamaan, meni rinkkaan sateensuoja, laitoin itse sadekamppeet päälle ja tuossa tuli nuori nainen vastaan, se oli kanssa vaeltaja rinkkaselässä tuossa polulla. Tuosta kohtaa ei kannata ottaa juomavettä, ehkä ylävirrasta. Lähdin tässä vähän oikaisemaan, mutta tähän niin kova virtaus tässä puurossa, että saa nähdä pääseekö tästä saappaiden kanssa ylitte. Ja virtauskin aika kova tuossa, että on vähän turhan kova virtaus mennä roksien kanssa ylitte tuosta. Tästä pääsee saappailla ylitte. Jakautui tää puro. Tää menee toinen tolla ja pääsit tästä oikaisemaan, niin se tästä pääsee ainakin tästä, mutta se on tuo toinen puro tuossa taas sitten kapeamman takana. Täytyy käydä katselemassa. Oika siis vähän. Tämmöiset menee hyppäämään. Ne on syviä nuo, useasti nuo kapeat.
Virosta. Joo, ei mitään jakoa. Ainakin. Lyötyröä. No siitä mennään pitkään. Oho. Mä tarkkaan nyt. Ilmeen veteen. Sievi saappaa, tässä on vähän keikkuu ja heiluu. Pääsinpä sinne. Siinä on luulampi. Täällä onkin nyt hieno ja rauhallista alla. Tää oli yksi vaeltaja oli tuossa. Lähti justiin pois tästä. Komea iso kämppä. Ja nyt täällä voi olla vapaasti, kun toi kahvila ei ole vielä toiminnassa. Kuusi astetta lämmintä. Rautalammelle 5,6. Siinä oli parit purot joutui ylittämään. Justiin saappaiden kanssa pääsi ensimmäisestä. Toinen matalampi. Siinä oli kova virtaus. Ei kyllä saapasta. Tarkkana sai olla siinä. Ei vie minnessä. Täällähän pystyisi vielä palamatkaa hiihtämään. Tässä on joku mennyt läskipyörälle. Joutuu vähän kiertelemään tästä pahimpia lumipaikkoja.
vähän joutuu luovimaan tässä. Polku menee tuolta lumien keskeltä. Täytyy mennä tästä alempaa vähän. Itse asiassa menee kyllä montakin polkua, tämmösiä pieniä polkuja. Tässäkin on yksi menee. Mikko poropolku tämä on. Toi reitti, mikä tästä menee, oikein merkitty reitti, se menee tästä lumien läpi. Siellä ei mitään toivoa mennä tästä tappua polveen päätä. Kilometriä täyteen. Tässä tulee mutkaa paljon tässä. Joutuu hakemaan sulaa maata. Varmaan hienon näköinen kepsin jälki. Mutkittelua. Tässä on se toinen lampi. Ei tästä ole ihan hirveitä matkaa enää Rautulammelle. Mutta aika lumisen näköistä alkaa olla täällä. Tuntuu, että enemmän lunta täällä. Kova on tuuli. Ottaa tuohon rinkkaan, että oikein vastaan puhaltaan, niin saa kyllä tosissaan painaa menemään. Voi täällä aika ylällä tää tunturilla. Lumiläimäreitä väistellessä joutuu aina vaan menemään ylemmäksi. Tuossa oli tämmönen kuru. Kuru syö varmaan 3 metriä lunta kurun pohjalla ja joutuu menee tänne vasemmalle. Siinä se on Rautulampi. Tulipahan nyt täältäkin suunnasta tultua tonne. Rautulammen autiotuvassa ja mä oon levittäytynyt tänne. Ei täällä ole ketään. Tuossa varaustuvassa varmaan joku. Siellä on ainakin hyvät kengät kuivumassa. Tuolla kuivaushuoneessa. Siellä varmaan joku sitten nukkuu. Hiljasta siellä on todennäköisesti siellä nukkuu. Pistin vähän kaminaa tuulta. Kampeet kuivassa.
Siinä tulee perunoita. Tästä tulee jauhelihakastike. Joo, lähdin tuosta eilen Saariselältä Iisakkipään luontopolkua ja Vahtamapään rinteen tuosta läpitte ja Rumakurunoitia, Rumakurun vanhoja ja Luujänkän. Siinä tein semmoisen vauhtimutkan, yritin mennä tuosta puron ylitte, ei onnistunut ja joudun palaan tuosta takaisin vähän ja Luulammelle, siellä tauko ja siitä jatkoin tuota hiihtouraa Rautalammelle suuntaan. Sitten väistelin lumikenttiä ja jouduin menemään tänne Kutturapäälle nousemaan vähän tuommoisen mutkan ja Kutturapään, ei nyt ihan huipulta, mutta tuosta reunasta sitten alas Rautalammelle. Taas on rinkka pakattu ja matka jatkuu Suomun ruoktuun. Päivä on komea ja ilmakin on lämmennyt jo ihan mukavasti. Täällä tarkenee vielä ja ei mulla tullut tohon suuntaan. Joutuu vähän kiertämään tuolla lumikasan tosta. Tuosta vitti mennä sinne, voi puttaa vaikka kaulaa asti. Oli hieno käydä taas Rautalammella. Onkin komea keli, kun eilen oli sumuista ja tuulista ja kylmää ja Rautalampi avautui tänään ihan eri kulmasta nyt sitten. Kaksi vaeltajamiestä tuli vastaan tuossa ja tulivat Suomun ruoktuulta. Nyt mä oon menossa tässä. Tässä on tää polku. Tää on tämmönen polku, on vähän semmonen, ettei sitä näe ilman kepsiä kyllä välttämättä tuolta. Kepsillä katoin tän polun tästä. Tää on aika huomaamaton tässä kohtaa.
Täällä alkoi olemaan kelit vähän kesäisemmät. Pääsin tänne alemmaksi. Aika kova tuuli tuolla ylällä. Ja vesi virtasi tuolta polkua pitkin. Lumikenttien väistelyä siinä oli. Tänne taas eteenpäin. Vettä kyllä riittää. Tuossa näkyy virtaa suomunlatva. Tuli tänne vähän enemmän kuin 6 kilometriä. Arvioin vaan tommosen heitin silloin. Nyt on 5,2. Tästä on varmaan yli 2 kilometriä. Ei se mitään haittaa, nyt on hieno keli vaeltaa. Täällä on jo huomattavasti lämpöisempi kuin tuolla tunturihuipulla. Täällä on oikein mukavan kesäinen keli. Kyllä nyt taas jaksaa vaeltaa, kun on suorittanut tankkauksen. Teetä ja näkkileipää ja reilusti voita, vähän pähkinöitä ja muutama pala suklaata siihen. Ne onkin vierähtänyt 6 tuntia edellisestä ruokailusta aamukkauksesta. Tankki täynnä, niin tästä semmoisen reilu 2 kilometriä suomun ruoktuun. Suomun ruoktulla nyt. Mietin rinkan tähän ja tässä näyttäisi olevan hyvää telttapaikkaa jossakin tässä paikalla. 8,36 matka. Suurin nopeus 6,3. Liike keskiperin 4,6, keskiarvo 2,3. Aika liikkuessa tunti 48 minuuttia. Aika pysähdyksessä tunti 47 minuuttia. Korkeus 284 metriä. Kello on 15.34. Lähin 12 aikaa. Tuli taas on 12. Täytyy käydä vilkaisemassa tuolla kämpässä, kun mä en ole koskaan edes täällä käynyt ensimmäinen kerta. Hienon näköinen paikka kyllä. Kangasmaastoa. Ja sitten tuo suomunlatva tuossa vaan, kun se ei muuttunut Suomujoeksi. Virtaani. Siinä on varaustupa ja tässä on autiotupa.
Huomenta vaan täältä Suomun Ruoktuulta. Eikö ole hienot näkymät? Teltan oven kun avaa, niin siinä se Suomujoki virtaa vuolaana. Heräsin 6:30 aikaa. Tuli kyllä hyvin nukuttua tänä yönä. Edellinen yö meni siellä Rautalammen autiotuvassa. Se oli vähän, tuli huonosti nukuttua. Kaikenlaista ääntä kuuluu aina ja mä oon niin herkkä uninen. Herään kaikki jää niin. Ja hyvin toimi tämä. Tämä on ihan ensimmäistä kertaa käytössä tämä ihan uusi makuupussi Marmotin. Mukavuuslämpötila miehille -9 astetta ja 3 aikaan yöllä oli 6 astetta lämmintä ja mulla oli tommonen ohut kerrasto tuolla alla ja ihan hyvin tärkeni. Mutta ei, mä uskon, että tällä -9 asteen pakkasessa tarkenee kyllä. Mutta hyvin toimii. Tuosta voi avata sitten. Avata tää aukia sivusta. Sivusta tää pussi, niin tätä voi käyttää peittona. Kesällä ja näin poispäin. Ja patja toimii edelleen. Erinomaisesti. Onko sohvalla makais? Tää on tää 12 senttinen ilmapatia. Painoa silläkin on, mutta toimii hyvin. Sitten tietenkin tyyny pitää olla kunnon tyyny matkassa. Silloin nukkumispuoli hoituu hyvin näillä hommilla. Eilen illalla kävin vielä tekemässä tommosen iltalenki. Kuvauskeikan tänne Suomenjokea alavirtaan päin. Kävin sillä pari kilometriä, vähän reilu taisi olla matkaa sinne, missä on se Suomenjoen ylittävä silta ja siinä on tulipaikka. Siinä kävin pyörähtämässä ja lähdin takaisinpäin ja kävin siinä Mäenteisen niliaitalla. Se on siinä metikon laidalla aika lähellä siinä. Niin sitten kävin siinä katselemassa Suomen Ruoktuun sitä museokämppää. En mennyt Suomojoen ylitte siitä. Tuntui olevan kovan näköinen virtaus siinä ja syvää. Kuvasin sitä siitä joen takaa. Täällä tosiaan ei ole ketään näkynyt, ei ainuttakaan vaeltajaa. Olen näkynyt täällä, että ihan yksin saanut täällä olla. Pari riekkoa tuossa aamulla meni. Siihen makuuvussi kuivumaan ja tuulettumaan ja mä siirin tonne autiotuvan puolelle tekemään aamupalaa. Kyllä se on mukava joskus vähän syödäkin. Kummasti sitä jaksaa sitten taas tuolla kairassa kulkea. Sitten vielä tosta noin kananmunat lopuksi syömme. Harmittaa tosiaan, kun se yksi kananmuna meni rikki tuolla. Missä kohdassa? Niin mä ajattelin, oliko se tuolla. No, jossakin vaiheessa se oli rikkoutunut. Tuli tappiota vähän. Se tarkoittaa sitä, että huomenna aamulla on vain yksi kananmuna aamupalalla.
Kyllä se rinkka keventyy ihan mukavasti nyt, kun tässä on näitä kananmunia syönyt. Ja oli vähän pehmosta leipää mukana ja tonnikalapurkki oli tossa. Ja tietysti tyhjä purkki lähti jo takaisin, mutta kyllä se vaan rinkka on kevyttä ja tämän jälkeen. Reilusti suolaa. Ai että kun hyvä. Kyllä kannattaa kantaa tänne erämaahan kananmunia. Se on kello 10 ja mä lähden tekemään sen päiväretken tosta. Elikkä lähden tosta tohon suuntaan. Pari kilometriä. Siellä menee semmonen oja tolla ja sitten sieltä suunnistan sitten tonne sillalle tuolla Suomujoella on se silta. Sitten menen siitä joen yli ja joen toista puolta menen muutaman kilometrin alavirran suuntaan ja tuon sieltä sitten takaisin tätä polkua takaisin. Joku 10-12 kilometriä, mitä hän mahtaisi tulla. Olisi niin kuin suunnitelmissa, mutta sitä ei koskaan tiedä, mikä se lopullinen päämäärä sitten on. Sen näkee sitten. Menen tästä kompassin suunnalla, niin ei tule turhia mutkia tehtyä. Kepsiä katselee, niin sitä tulee sitten mutkiteltua. Kun kepsiä katselee puolen kilometrin välein, niin sitä on taas vähän suunta mennyt, minne sattuu. Sitten korjaa taas, niin se on vähän semmoista mutkittelua. Niin kompassin suunnalla reilu 2 kilometriä. Tästä on eranto ja napaluvun korjaus tehty noin 14 astetta. Mulla ei nyt ole tarkkaa lukua tuossa. Mulla tää vanha kartta, niin siinä ei nyt ole näitä erantoakaan merkitty, mutta suurin piirtein 14 astetta. Tässä kohtaa on kaikki napaluvun korjaukset ja kaikki. Niin eikä se niin nokon nukaa tuonne, kun se pääsee vaan sinne ojalle. Siinä on mukkavaaranoja. Tännehän oli menossakin. Hyvihän se löytyy. Ja aika lailla suoraan, kun kompassin suunnalla menee. Mutta nyt mä heitin kompassin taskuun ja rupeaa menemään vaistojen varassa. No ei nyt sentään, mutta tosta kun seuraan tätä mukkaa ja alavirtaan, niin muutankin suunnitelmia sen verran, että suunnitelmissa oli mennä tästä ottaa suunta sinne Suomujoen ylittävälle sillalle, mutta seuraankin tätä mukkavaarnojaa sinne alas Suomiolle asti ja siitä sitten kahtelee uutta suuntaa takaisin päättymistä. Se onkin helppoa tämä suunnistaminen, kun käyttää hyväksi näitä puroja, jokilinjoja, kunhan nyt vaan tietää, että mitä puroa seuraa tai jokia seuraa. Ei tarvii kompassia, eikä tarvii karttaankaan vilkuilla sitten. Onneksi on vesipullo mukana. Multakin vettä saisi, mutta se on vähän kovemman työn takana.
komeat on näkymät tästä. Luulen, että olisikohan nuo tuiskutunturit tuolla vasemmalla ja sokosti menisi sitten tuonne suuntaan. Leiri on pakattu nyt ja kello on 18.00 tasan. Mä jätän tämän leiripaikan ja siirryn Suomenjokea ylävirtaan Suomenlatvan laavulle. Mä oon sen viimeisen yön siellä ja tulee vähän huominen reissu Saariselälle pikkusen lyhkäsempi. Onko sitä tästä 5 kilometriä vai mitä, joku sen vitosen varmaan tästä on. Suomenlatvan laavulle, niin saa lyhennettyä huomista päiväreissua sitten vähän. Ja renkkahan on keventynyt monta kiloa, kun on syöty kuormasta, ja sehän menee itsekseen melkein sen, kun painaa menemään. Tää oli aika huono tää telttapaikka. Maisemat oli komeat, mutta tää on niin viettää tänne oikealle. Tää on aika sitten vino taas täältä toisinpäin. Tuo sinne nukuttaa kunnossa. Jää hyvin. Ei ole ketään vieläkään tuolla autiotuvassa. Hiljasta on täällä toistaiseksi. Mä luulen, ettei kauaa varmaan ole hiljasta enää. Ja nyt oli. Mä putkasin näihin kenkiin vähän vauhtia. Hetkisen tuolla Suomenlatvalle. Mukavasti kulkee. 9 kilometriä oli toi päiväreissu tuonne Suomenjoen varteen. Lämminhän tää nyt on. Varmaan yli 20 astetta. Kyllä se tässä on se polkuristeys
vasemmalle menee tuonne Suomulatvan laavulle ja tämä toinen jatkuu tuonne Rautalammen suhteen. Tätä mä kyllä muistuttaa ojaa kyllä, mutta siitä vaan. Onneksi on siiven kengät jalassa, niin ei haittaa pikkumärkyydet. Se veikin aika kovaa tuossa lopussa ihan, siinä oli syvää ja kova virtaus ja se otti kovasti jalkoilu. Tänne oli tasan 5 kilometriä, suurin nopeus 6.2, liikekeskiarvo 4.6, keskiarvo 2.9, korkeus 132 metriä, aika liikkui se tunti 5 minuuttia, aika pysähdyksessä 38 minuuttia päälle. Kello on 19.45. Tunti 4.5. Elikkä Suomulatvan laavulla olen nyt. Ja laavu näkyy tuolla. Ei täälläkään ketään näy. Hiljasta on. Jos sitä teltan laittaisi vaikka tuohon. Johonkin. Huomenta. Se on keskiviikko aamu. Täällä Suomulatva laavun telttaleirissä. Linnut laulaa ja kaikki on hyvin. Kello on 6. Aurinkokin sinne vähän koittaa paistaa ja tuntureilla on vähän lunta ja tästä taas päivä alkaa sujumaan, käy vähän syömässä ensin. Tämäkin on ollut hiljainen paikka, ei täällä ole ketään näkynyt. Ei edes poroja. Se on nyt viimeinen vaelluspäivä tänään. Pistää kamat kasaan ja pistää vauhtia tuonne Saariselän suuntaan. Täytyy keittää tuo viimeinen kananmuna. Sekin on pysynyt kyllä ehjänä hyvin. Tuuria matkassa. Tässä alkaakin olemaan leiri melkein purettu. Siinä on teltta melkein pakkauksessa ja tässä on
kamatta sen levällään, sen kun rinkkaan tunkee ja on valmis lähtemään kohti saariselkää tuonne suuntaan. Tuossa tuli pari vaeltajamiestä tuohon laavulle, kun mä olin syömässä. Siinä söivät bussiruuat ja lähtivät jatkamaan matkaa Suomen ruokotun suuntaan ja kehuvat, että menevät tänään Luirolle asti. Olivat ajaneet Jyväskylästä. Viiden aikaa olivat tuolla kiilopäällä ja siitä ne lähti painamaan tänne sitten. Laittaa remmit kiinni tonne. Roikkuu muuten silmille. Näkyy tuolla Suomulla tuon toisella puolella olevan telttaleiri. Eihän tänne saisi laittaa. Ei ole telttailualue, että tämä tuntuu nykypäivänä nämä puiston säännöt vähän joustavan aika lailla täällä. Ei nämä enää niin kuin ennen. Täällähän hyödyntää päivätuvissa ja joutta laitetaan mihin sattuu pystyyn. Ja semmosta se on. Siinä voisi hiihtää. Muutama kuru. Siinä on pikkuisen lunta tuossa. Ei ihan heti sulakkaa tämä. Kestää vähän aikaa. No siinä tuli ensimmäinen lumieste vastaan. Täytyy vaan kiertää tuolta nosta ylemmäksi. En tiedä miten pitkästi, mutta tuossa menee puro vielä tuossa lumen keskellä. Että, ja siinä on varmaan metrin verran enemmänkin lunta tuossa. Se on kierrettävä. Taas siinä on lunta. Toki on varmaan niin syvää. Ja mietin tuossa itsekseni, että kierränkö tuolta noin. Mutta mä ajattelin, että no,
kaikki vähän tuosta pääsee. Luulammella on 20 astetta lämmintä. Tästä on Saariselälle 10,6. En ole yhtään taukoja pitänyt vielä. Ja mikä menee loppuun asti tällä Rinkkaselässä. Vettä join tuossa. Kiertelin sitä lumia, siinä ensimmäisiä lumia, niin siellä oli puron juoksi, niin kouraan otin vähän vettä ja joo. 4,6 näyttää tuo vauhti keskimäärin. Tässä onkin vähän parempi. Mennään nyt tässä aika huomattavasti parempi. Tuli kivinen polku tuolla ja tunturin laitaan joutui menemään. Rumakurulla 13,33 kilometriä, suurin nopeus 7,5, liikekeskimäärä 5 kilometriä tunnissa, keskiarvo 3,9. Aika liikkuessa 2 tuntia 40 minuuttia, aika pysähdyksessä 45 minuuttia. Tuosta. Vähän joutui istumaan hetkeksi tähän, Rinkka pysyy selässä. Tänään pitkä matka. Aika kova vauhti. Pitää vähän testata kuntoa tässä loppukilometreillä. Niin tässä on hyvä painaa tässä tiellä. Tasainen tie. No niin. Matka jatkuu. Saariselälle 4,8. Mä tuun 14,87, suurin nopeus 7,5, liikekeskimäärä 5,1, keskiarvo 4,0. Viimeinen rutistus. Mulla on sitten vielä enemmän tästä, tuo 4,8 ei riitä mulle kyllä. Mä tulee kilometri tuon siihen keskustani. 5,8. Tämä nyt on rankin homma tässä nousta tonne vahtamapään laittaa ylös. Siitä mennäänkin sitten alamäkeen mukavasti.